Tervetuloa Retropoikien pariin. Meillä on ollut aikaisemmin jo arvostelussa Mazda 6, mutta nousevan auringon maasta kuuluu Joutsen laulu. Mazda 6:n tarina on päättymässä tänä vuonna 12 vuoden jälkeen. Siksi meillä on tänään koeajossa ja arvostelussa viimeisen sukupolven Mazda 6. Jokaisessa seurakunnassa on muuten hyvä olla yksi taivasaktiivi. Eli täällä konepelin alla on siis 2-litrainen bensiinimoottori, joka tuottaa 121 kilowattia, 165 hevosvoimaa ja 213 newtonmetriä vääntöä. Tämä 2-litrainen moottori on ihan aikuisten oikeasti hyvä moottori. Se on todella luotettava ja kestävä. Oikein hyvä valinta tähän autoon. Tehdään perinteinen laatutesti. Ihan mitään tuollaista Mersun kassakaappimaisuutta tästä nyt ei ihan ensimmäisenä tule mieleen. Enemmänkin tuommoista Toyota Corolla ja niin kuin hyvässä ja pahassa tämmöistä japanilaista laatuvipaa tässä. Eli vähän onttoa. Tehdään perinteinen Retropoikien tilatesti. No herra Eversti, onpa mukava nähdä teitä. Retropojat valmiina takakontin tarkastusta varten. Leppo! Aloitetaan testi. Jos herra Eversti sopii siirtyä. Kuten nähdään, niin tämä lastausaukko on hieman kapea, eli kipuaminen tänne on vähän työlämpää kuin normaalisti. Mutta onnistuu kyllä. Kuten huomaatte, niin täällä on ihan hyvän kokoiset tilat. Aika matala tämä on, mutta syvyyttä on kyllä ihan todella hyvin, että kyllä täällä nyt mahtuu tosiaan yksi retropoika ja herra Eversti kulkemaan ihan mainiosti. Muutama sananen tästä Mazda 6:n designista, joka on pikemminkin japanilaisesti ilmaistuna Kodo design. Olen aina itse tykännyt tästä Mazda 6:n keulasta tässä uudessa sukupolvessa, tämä on siis kolmannen sukupolven auto, niin alkaa olen todella hienon näköinen. Japanilaiset osaa kyllä tämän muotoilukielen tosi hyvin. Kuten näette, niin se menee tämmöisillä hienoilla linjoilla. Kattolinja taittuu tosi nätisti tänne taakse. Halusin vaan tästä sanoa, koska mä itteeni silmää miellyttää tosi paljon. Tämä on mun mielestä paljon paremman näköinen auto ja näyttää tommoselta ylemmän luokan autolta niin kuin suunnittelunsa ja tämän muotoilukielensä puolesta. Tosi hienon näköinen. Ja perä on hyvän näköinen kaikin puoli. Niin tykkään kyllä todella paljon tästä auton ulkonäöstä. Ja tervetuloa tänne Mazda 6:n takapenkille. Ja mennään heti perusasioihin. Penkki on mulle hyvässä ajoasennossa. Ja kuten huomaatte, niin polvitila on todella hyvin. Täällähän on ihan taksiluokan tilat. Olen vähän ihmetellyt sitä, minkä takia tätä autoa ei ole enempää taksina nähty. No, ei mennä siihen sen enempää. Materiaalipuolella kaikki on sillä kuin kuuluu. Täällä on vähän tästä kyllä kovan tuntusta muovia. Mutta täällä on nahkaa. Täällä on tästä kyllä kumisevaa muovia niin kuin Avensiksissa. Se on vähän ehkä karu. Keskisloiperi löytyy. Siinä on kaksi mukipaikkaakin. Ja materiaalipuolella täällä niin on todella tästä miellyttävän tuntusta kangasta ja pehmeitä. Penkit on hyvät. Ja päätila on ihan ok, vähän kaartuu ton muotoilun takia, mutta ei varsinaisesti kyllä peruspituiselle ihmiselle, niin ei tule ongelmia täällä. Ilmastointiräppänät, mitään USB-liitännäisvaihtoehtoja täällä ei ole, eikä ole tupakan sytyttimiä eikä mitään muutakaan, mutta eipä niitä nykyään oikein enää täällä tarvi, kun kaikki on langattomasti. Muuten täällä on kaikki tämmöistä harjattua sileitä, komeata alumiinia, tai ainakin sen tuntusta, eli
ihan ok, hyvät tilat ja lasit laskeutuu muuten sitten ihan alas asti, että se on aika hyvä juttu. Mutta tosi kapea tämä ikkunalinja ja tämä on aika korkealla täällä, mikä on vähän erikoinen, mutta se on nykyajan muotoilua ja se on hienoa sitten. Ja tervetuloa tänne Mazda 6 etupenkille. Ja kuten nyt näette, niin täällähän on todella hyvät tilat ja materiaalit, sanon heti, on todella laadukkaat ja niin kuin kestävän tuntuiset. Ratti tuntuu todella hyvältä käteen. Ei ole mikään iso ratti, mutta kuitenkin tommonen just aika passelin kokoinen. Vähän tommonen ratista tulee jollakin tavalla mieleen vähän Mersu, mä en tiedä kuihin. Muutenkin tää autohan on tämmöstä lainattu sieltä ja täältä, vähän tehty tommosta yhdistelmää. Tässä on aika paljon Pemaria ja Mersu. Nämä kuppipenkit muuten tai tämmöset, niin todella hyvän sivuttaistuen antaa. Ja alaselkä riemuitsee tällä hetkellä todella paljon, koska se on todella hyvän tuen antaa. Tässä on 6-pykäläinen automaattivaihteisto ja säilytystila on hyvin. Niin kuin näkee, niin täällähän on ihan hyvät tilat, niin kuin säilytystilat ja kaikki on, niin kuin näette, niin kestävää tämmöistä. Ja tää on tämmöistä vähän pehmeätä materiaalia. Mikään ei varsinaisesti nitise eikä natise. Täällä on, kaikki on hyvin koottu. Se on siis tosi laadukkaan tuntunen auto. Ja jälleen kerran mennään luokkaa ylemmäs, niin Mazda on koko ajan parantanut tätä autoa, mikä on ollut tosi hieno asia. Ja kaikki napukat ja nipukat, tosi asiallisen tuntusta. Ja hyvä tuntuma on täällä. Tehdään soundcheck ja katsotaan, miten tämä auto pistetään käyntiin. Eli painetaan kerran, tulee virrat, painetaan jarrupoljinta, niin auto käynnistyy. Tonne tulee lukemaan Mazda 6. Ja kuunnellaan vähän, miltä nämä tuplaputket kuulostaa ja 2-litrainen moottori. Tunnelmia tästä koeelta heti. Oikein mukavalta tuntuu tässä taajamassa. Aika tämmönen näppärän tuntune. Tuntuu vähän ehkä pienemmältä, mitä tämä on. Tämä on kuitenkin tämmönen aika kohtalaisen kookas auto loppujen lopuksi. Ei tämä nyt mikään Skoda Superb ole, mutta ei tämä mikään pikku Cliokaan ole. Aika hyvin toi vaihdelaatikko vaihtaa ja 2-litrainen moottori. Se on oikeastaan aika lailla, voidaan sanoa, tommonen just passelin kokoinen tämmöiseen autoon. Täällä on muuten tiet on nyt Suomessa todella huonossa kunnossa, eli jos tuolloin kun tätä kanavaa ruvettiin pyörittämään, niin tiet oli silloin mun mielestä huonossa kunnossa, mutta mä vedän nyt takaisin. Tilanne on vaan pahentunut. Autossa on tällä hetkellä muuten alla 225-5517 pyörät. Ne vois olla pikkusen kapeammat. Huomaan jo tässä taajamassa, että jonkun verran tulee tätä rengasääntä tänne sisälle. Johtuen noista leveistä renkaista. Mazda on kuitenkin aina myös haukuttu tästä heikosta ääneeristyksestä. Tässä luokassa on kuitenkin tämä autohan on vissiin keskimääräistä hiukan äänekkäämpi. Jota kyllä paranneltiin, koska tässä mallissa vielä sitä kuuluu, mutta seuraavissa jo vähän vähemmän. Tästä Mazda 6:sta löytyy siis tämän automaattivaihteesta lisäksi myös tämmöinen käsivaihtamisohjelma, mitä nyt ei kuitenkaan varmaan kauhean moni ihminen käytä. Täältä löytyy myös tämmönen Sport Mode, joka auttaa sitten näissä vähän tiukemmissa ohituksissa. Pistetään se päälle, niin katsotaan, miten se vaikuttaa tuohon ajettavuuteen. Heti auto vaihtui pienemmälle, ja voidaan kuvata tuohon mittaristoon, niin nähdään hiukan. Nyt mä painan sitten kaasua vähän reippaammin. Kyllä toi 2-litrainen nelisylinterinen moottori kuulostaa tässä autossa mun korvaan ainakin ihan hyvältä. Että liikuttaa tämän kokoista autoa kyllä ihan kivasti. Pistetään toi Sport Mode tohon päälle ja tehdään täyskiihdytys tästä kun käännytään. Mennään tälleen siihen. Suoristetaan ajoneuvo ja nyt. Oikein kiva tuo nelipyttynen tosiaan on ja ihan hyvin tämä kiihtyy tänne kohti 100. Eihän tämä mikään nyt tosiaan urheiluauto ole, mutta aika kivasti lähtee kyllä tämän kokoiseksi tämmöiseksi perusperhesedaniksi, niin ihan riittävällä vauhdella liikkuu. Muutama sananen näistä Mazdan, miten voi sanoa, varustelutasoista ja mistä lähtökohdista mennään. Tätä Mazda 6 myytiin pääasiassa lähtökohtaisesti aina manuaalina ja automaattivaihteisto maksoi aika paljon lisää. Ja
musta se on aika surullinen asia, että tällaista isoa autoa, mikä on, mitä kuuluu ajaa automaattina, siis tätä vaan kuuluu, voitte keksiä mitä tahansa selityksiä itsellenne, niin ei manuaalina tätä. Ja katsot nettiautoa, niin kaikki Mazda 6 melkein mitä siellä on, tai monet niistä valtaosa, on manuaaleja. Ja voi hyvänen aika. Mä olen kuullut perusteluita tähän, Mobil 1 ja Hot Rod -bussia ja vaniljajäätelö. Kato, eletään semmoista 70-80-luvun aikaa, jolloin automaattivaihteistot oli vielä huonoja, niin ihmiset elää sitä aikaa. Ja ei. Tää Mazdan automaattivaihteisto on todella hyvä. Ja jos ostatte tällaista, niin ottakaa automaattina. Puhdaanpa tätä sedan tilannetta nyt hiukan, missä nyt me kaikki elämme. Eli Mazda tosiaan lopettaa tämän kutosen. Tähän on siis kaikin puolin ollut todella hyvä ja voidaan sanoa suosittukin auto Suomessa. Tähän samaan tilanteeseen on nyt tosi moni muukin autovalmistaja päätynyt kuin Mazda, eli lopetellaan näitä sedanien tuotantoa pikkuhiljaa. Eli Toyota lopettaa Camryn, Mazda lopettaa tämän kutosen, ja tämä on tämmöinen vallitseva markkinatilanne, eli nämä aasialaisvalmistajat varsinkin siirtyy nyt näihin maastureihin pääsääntöisesti. Mun mielestä se on vähän surunmoista, koska ei jää hirveästi vaihtoehtoja sitten enää tonne näihin perusporrasperäisiin autoihin, mistä valita. Jää tosiaan tuommoista Skodaa, Octaviaa, Superbia ja Nissanillakin Primera loppui jo ajat sitten ja siellä on tilalla vaan Qashqai. Se on aika surullinen auto siis kaikin puolin. Niin en ihan itse ymmärrä tätä tilannetta enkä tykkää siitä, koska mä tykkään näistä perusporrasperäisistä autoista todella paljon. Nämä on yleensä hyvin muotoiltuja, nämä on tyylikkäitä, nämä on hyvin ajaa. Niin totta kai ymmärrän tietysti, että raha edellä mennään, mutta onhan se tietysti surullista, että tämmöisiä hyviä autoja lopetetaan. Tätä kolmannen sukupolven Mazdaa valmistettiin siis 12 vuoden ajan ja siinä aikana esiteltiin yhteensä 2 faceliftiä. Tämä on niistä se keskimmäinen malli ja sitten se viimeisessä mallissa vähän paranneltiin jo tuota äänieristystä ja tuli edelleen vielä laadukkaammat materiaalit. Se on jo todella tyylikäs ja hienon näköinen auto ja se on niinku todella siellä ihan luokkansa parhaimmistoa, mitä tulee niinku tuohon muotoiluun ja tuommoiseen yleiseen tuntuun. Se on todella laadukkaan oloinen auto. Tämä on sieltä keskeltä, eli tämäkin on todella hyvä kyllä, että täytyy sanoa, että ei voi kyllä moittia tätä autoa niin kuin tästä laadusta varsinkaan. Että tämä on vähän niin kuin ota korolla ja anna sille vähän steroideja, niin sitten saadaan tämmöinen Mazda kutonen. Nyt näiden tärkeiden filosofisten kysymysten äärelle, eli minkä arvosana tämä auto saa ja onko tämä ajajan auto? No, tämä Mazda on mun mielestä todella hyvin koottu auto ja kuten ehkä nyt nokkelimmat pokkelimmat pystyn tästä päättelemään, niin mä oon ihan alusta alkaen ollut hiukan ehkä puolueellinen tämän auton suhteen. Mä nimittäin pidän tätä autoa semmosena tosi hyvänä japsiautona. Tää on todella laadukkaan oloinen, tää on todella hyvin valmistettu. Tässä on hyvät perusmoottorit. Tästä on olemassa myös 145 hevosvoimainen bensiinimoottori ja sitten on 2,2 litrainen dieselmoottori. Mä en osaa sanoa, mitä ne neulukammat on, en muista. Mutta kuitenkin sekin on, ne on kaikki näitä Skyactiv-perheen moottoreita, ne on todella hyviä. Mutta, onko tämä ajajan auto? No on. No minkä arvosanan Mazda 6 sitten retropohjalta saa? 8+. Tämä on todella hyvä perusauto. Tämä on hiukan tämmöistä, voidaan sanoa tätä upmarket-feelingiä tästä hiukan tulee. Tämä on todella laadukkaan ja hyvän tuntunen auto. Tässä on tämmöisiä vipoja mun mielestä, vähän Mersusta ja Pemarista niin kuin tiettyjä aspekteja, jotka on tosi hyviä. Just näitä laatuun liittyviä tämmöisiä ylemmän luokan premium-feelingiä tulee jonkun verran tästä laadusta. No onko tämä auto sitten ajajan auto? No on. Sanon sen vaan sen takia, että tämä auto on kaikin puolin siis hyvä ajettava. Vaikkei tämä on nyt ehkä hiljaisimmasta päästä, mutta tämä on todella hyvä auto ajaa. Nyt kun mennään tämmöisellä tiukalla, vähän tiukemmassa mutkassa, niin tämä auto vaan, tämä on tosi kevyt, hyvän tuntunen ohjaus, tämä on tunnokas. Tässä on just sitä tuntuu mun mielestä, mitä autossa kuuluu olla. Tämä on, mä tykkään tästä todella paljon. Siis tämä on, ostaisin itse tämän auton, ellei mulla olisi niitä jo vähän liikaa. Eli suosittelen kyllä kaikille vahvasti tätä Mazda 6. Ja muutama sananen tästä
auton yleisestä laadusta. Tämä auto on siis vuosimalli 2015. Täällä on ajettu nyt 104 000 kilometriä. Ja tähän mennessä tässä autossa ei havaittu mitään vikaa. Tästä on yksi polttimo kuulema palannut tuolta edestä tässä 104 000 kilometrin aikana. Ja se mun mielestä kielii kyllä jotain tästä auton hyvästä niin kuin kokonaislaadusta. Ja kyllä tää Mazda täällä taajamassakin oikein näppärästi taittuu. Ja vilkun äänestä muuten todella, todella miellyttävä vilkun ääni. Oikein mukava. Ei ole semmoinen klonksuva rele, vaan ihan tommonen käännymme nyt. Mutta kuulimme. Emme kuule. Retropojat, tässä hei. Tervetuloa Retropoikien pariin. Meidän kanavalla on ollut Tervetuloa Retropoikien pariin. Kanavallamme on... Siis... Idän jumalten varustama moottori. Tunti räppänät säädettävät täällä, mutta mitään... Mä haluun kotiin, äiti. Ja... Ihan realistisesti sanottuna en tiedä mikä tuo piippaus oli. Ei lue mitään eikä näy mitään. Mazda kuuntelee.